Tässä videossa me ihmetellään Heikin uutta linttapulkkaa. Vuoden 2002 Audi A3 neliveto kiisseliä, johon on pistetty joku megaläski turbo ja ohjelmaa ja silleen. Parannatko juuri sinä tämän maailman naisten... Ei, miten vittu se meni? Mä en muista enää, se oli jotenkin sillä. Juu, tänään meillä olisi testissä tämmönen R33. Siinä on R33 moottori, eli Honda 16 valve. Ja toi on turbo, tossa on sähköjarrut ja toi kertoo kellonaja. Mikä tän niinku pallon funktio ja miksi se on nippusiteellä kiinni? Ja sitten siellä on suutututututuu! Tästikki. Tää on vammainen. Mikä vitun letku tossa? Kato, se menee niinku tonne, mihin menee sitten tää dipstick. Siis tonne? Joo. Nyt se pitää vaan asetella sinne. Siis mitä helvettiä? siis mitä helvettiä? Mikä ton vittun putkilon funktio on? Mitä vittua? Onks vittu öljy? Onks... mitä vittua? Miksi se on tossa? Mitä vittua? Siis miksi tässä ei oo kiinteätä paja? Niinku osaisit laittaa tämän maaliin. Oliko tää se syy, miksi Audeja ei kuulu? Minä oon siis saksalainen insinööri, joka on tän suunnitellut. Tässä on... Oot just se saksalainen insinööri, joka suunnitteli tän ja näet tän, niin haista vittu. Voitko vittu selittää? Tälleen teidän kodeissakin on asennettu kaikki sähköt. Tälleen ne menee siellä seinien sisällä. Siellä menee herätepiuha ja sit siellä menee nää muut jo. Jep, tälleen on teidän kaikki kodin lamput laitettu kiinni. Siellä on nää samat johdot kuin radios, tiesittäkö? Jep, ja meitsi on aina asentanut ne. Jep, niin menee kans kaikkiin antennin johtoon, mitä en oo ikin tajunnut. Se on tosi omituista, mutta se on vaan joku government mandated thing. Jep, ne varmaan kuuntelee meitä vaan, ihan ymmärrettävää. Jep, ainahan ne kuuntelee. Jep, ei mulla ainakaan itellään mitään valtiovastaisia ideoita. Me kaikki rakastetaan valtiota ja erityisesti Sanna Marinia ja Sauli Niinistöä. Sanna Marin. Sanna Marin on kissa, miau! Sanna Marin, voitko kommentoida Elon Muskin Twitterin paskoihin, että om kissa, miau! Tai jos se vois edes twiittaa, miau on kissa, ja sit 2.3 olisi vittu fresh. Jep, mä oon samaa mieltä. Se on väärinpäin. Noniin. Stucky wucky! Noniin, eipä oo enää. Katsotaan mikä on lopputulos. Asioilla on yleensä lopputulos, katsotaan onko tällä. Jos ei oo, niin se tarkoittaa, että me kuollaan ennen kuin mä saan laittaa musiikkia tosta. Tää on niinku mikroauto talveks periaatteessa. Jep, päästään ajan ihan alla. Run sheet. Täällä on aina joku ihan vitun pitkä. Mä niinku hädin tuskin yllän tonne polkimille. Mutta ei jaksa siirtää tätä. Siellä on rangeri. Oi että vittu, kaikista parhaat autot mitä on ikin tehty. Tää kyllä vetää. Täällä on niinku tälleen vammaisesti liukasta, niin täällä on ihan perseestä lintaa. Luulis, et jossain vaiheessa saa pillua, mut joo. Jep. Joo. Tosiaan. Joo, me ollaan nyt täällä Audissa. Mä olin tossa vähän kyydissä ja no joo, tää kyllä ainakin vetää ihan homona. On nää ihan ok, ainakin jos siinä on tän verran teho ja se on oikeesti niinku neliveto JNE. Niin... Jep. Koska vittu tää lähtee. Ja sit tuolta kuuluu tommonen sitten täällä on vielä tommonen ahtopainemittari ja niinku tässä on sitä, tässä on sitä vittu menoa ja meininkiä oikeesti. Niinku eihän tää ajettu kuin joku 500 000. Jep, okei, ykköseltä ei kyllä lähde vittu yhtään. Jep. Kakkosella vähän se ja kolmosella ja nelosella tää vetää niinku kunnolla. Tässä Audissa on mittari hajalla, toi näyttää ihan mitä sattuu. Jep, se ei oo toiminut 5 vuoteen, juu. Jep, ei oo toiminut ikinä, tämmönen vanha paska Audi, näyttää ihan vittuilleen. Siis varmaan joku ainakin 100 liikaa koko ajan. Juu, tää on kaikki kuvattu yksityisellä suljetulla alueella. Me omistetaan koko vittun Toijala. Jep, ei tää oo Toijala, tää on se yksityisalue, siellä Toijalasta vähän... Se Toijalan identtinen vittu, semmonen kopio. Mitä vittua?
tää on aika hurja tää kiesi. Tää ei oo kyllä vielä silleen teho, että tää pelottais, mutta tää on niinku just pitu fresh. Tää on just helvetin hauska. Tää on niinku kunnon microcar vibes oikeesti. Jep. Sitä paina kaasua, tuolta tulee tai tommonen ja jep. Sitten vaan Plus se, että välillä aina kuuluu semmonen pieni sututu. Tässä oli joku vamma. Mä en muista mikä kikko tähän oli, minkä Manu kertoi, että millä tän saa hyvin auki. Tää on JDM-auto, tää lukee Japani. Tykkää videosta. Tilaa kanava.